Jussi, kun sä oot tämän positiivisuuden isä, siis todellinen isä ja Suomen elävä positiivari, niin mikä on parasta, mitä sulla on näinä vuosina tapahtunut? Varmasti tämä päivä, koska kaikki se, mitä on 33 vuotta tehty, on johtanut tähän hetkeen, jolloin mulla on vieressäni Riitta, joka on auttanut mua koko ajan. Ja tämä myönteisyys on tullut niin, että kaikki ymmärtää nyt jo, mistä on kysymys. Onko sä koskaan itse epäillyt sitä? Onko sulla hetkeenkään tullut sellainen tunne, että onko mä oikealla Ei, kun sen kerran pääsee kokemaan ihan siis käytännössä, että se mitä sä ajattelet, sitä sä olet. Ja sitten kun ymmärti vielä, miten asetetaan tavoitteita ja joka päivälle hyvä syy, niin se oli siinä. No, meillä on viime vuoden positiivisin tässä Pekka, joka on aivan uskomattoman positiivinen, niin onko sä aina positiivinen? No, valehtelisin, jos väittäisin, että en oo, mutta mä en oo varma, että onks mä unissani ollut ihan joka päivä tämän vuoden aikaan. Musta tuntuu, että mä näin vähän vakavampaa unta viime helmikuussa. Mut sit mä taas heräsin iloisena. Mut eikö se niin onkin, että ei me kukaan voi koko ajan olla positiivinen? Täytyyhän meidän nähdä, että elämässä on vastoinkäymisiä, mutta eikö se positiivisuus on kuitenkin sitä, että miten me selvitään niistä? Joo. Ja ymmärtää, miten hienoa tää elämä on ja että synkät päivät vaihtuu kirkkaisiin huomisiin aamuihin. Aivan, ja kun katsoo tällaistakin maisemaa, niin olisi aika hullua, jos ei olisi positiivinen, vai mitä Jussi? Niin, joo. Kyllä mulla on tietysti kans onni tehdä omaa työtä tällaisessa ympäristössä, ja on niin hyvä henkilökunta, että minä olen siellä Lahdessa jaloissa vaan, niin minä saan sitten keskittyä näille ja kirjoitella ajatusten aamioista, kirjoittaa kirjaa, ja elämä todella on ollut nautinnollista. Niin, mä oon ymmärtänyt, että sä et aio koskaan lopettaa. Joo, en mä oikein tiedä, mitä mä lopettaisin, kun aikanaan yhdisti kaikki harrastukset ja teki niistä työn, niin on saanut harrastaa siitä lähtien. Niin, ja nyt näinä hallituskautena voisi tietysti ajatella, että miten siihen saisi vähän lisäveroja. No sanoppa niin muuta, joo, älä nyt ohjaa liikaa sinne, mutta harmittaahan tää ihan oikeesti, että kun me ollaan vastakarvaa heti, kun joku kolahtaa omaan nilkkaan. Et miksei niin kun joskus voisi nähdä sen yhteistyön, jota on viety, että hei, ollaan yhdessä mukana ja laitetaan nämä asiat niin kun sillä tavalla käytäntöön, kun me pärjätään vaikka missä. Kun positiivisuusviikko aloitti, niin silloinhan se vasta lama oli. Nyt on samanlainen juttu, me pärjättiin silloin, me pärjätään vieläkin, mutta energia menee aivan väärin juttuihin. Aivan. Ja se on niin kuin, Pekka, sä teet ihan hirveästi, paitsi että sä oot kuntouttanut itseäsi, niin sä jaksat koko ajan miettiä, että miten sä saat muita ihmisiä sen kuntoutuksen piiriin, niin mistä se voima tulee sulle? En mä tiedä. Mä en ymmärrä, että miksei kaikki ymmärrä sitä, että meillä on täällä tosi siistiä. Ja kun jokainen ei sitä ymmärrä, niin mä oon ottanut sen sydän tehtäväkseni, että mähän näytän sen kaikille. Ihmisillä on niin erilaisia elämiä ja erilaisia syitä masentua. Mut eikö sun kuulus olla masentunut? Varmaan kuuluis, mut en mä jaksa, kun se on niin tyhmää ja tylsää. Niin. Ei masentuminen ole oikeasti edes kivaa. Aivan, näin mäkin ajattelin. Ja Jussillakaan ei ole kauhean helposti elämässä mennyt. No ei ole, mutta ilman niitä taisteluja, niin kuin nyt Fight Back on lukee tuossa Pekankin paidassa, niin sitähän se on ollut. Se on aika jännä juttu, että niin kuin arvotetaan sekä omaa että toistemme elämää selvityistä vastoinkäymisistä. Ja mä aikanaan sitä myöskin mietin. Ei siis rahaa ole koskaan ollut mulle ongelma. Se, että mulla on ollut monta kertaa, että mulla ei ole rahaa ollut yhtään. Mutta jostain syystä aikanaan tuli semmoinen tauti, että no problem. Aina sitä jostain tulee. Niin. Ja aina sitä aina jostain tullut. Niin. Juuri näin se menee. Miten raha merkitsee, Pekka, sulle? No,
tietty sitä tarvii elämiseen. Mut niin kauan kuin mulla on elämään kaikki tarvittava, niin ei raha niinku määritä yhtään mitään. Eli me tarvitaan positiivisuutta, onnellisuutta, jotta meillä on hyvä elämä ja raha ei sitä hyvää elämää tee. Ei, raha kiitos pojat. Kiitos pojat, te olette aivan ihania. Kiitos.